Eino Eikka Kaakkolahti aikanaan 16 miesten itälänsiottelua. Mikä oli itälänsiotteluiden merkitys sun omana aikanasi? No, se oli joka tapauksessa tavoitteellinen pääsy sinne itälänsi joukkueeseen ja se oli kohokohta. Kyllä minun urallani. Oliko itälänsillä isompi merkitys kuin liittolehdistöotteluilla? Oli. Huomattavasti isompi merkitys. Sä olit kumminkin toistakymmentä vuotta suomalaisen pesäpallon huipulla. Miten pysyit siellä niin pitkään? No, se oli harjoittelu ja treenaaminen ja sillä sitä pysyi. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Mauri Pyhälahti, aikanaan 16 miestä itälänsiottelua. Mikä oli itälänsiotteluiden merkitys sulle itsellesi ja koko pesäpallolle siihen aikaan? No, kyllä se oli jokaiselle pelaajalle sellainen henkilökohtaisista tavoitteista oikeastaan se ensimmäinen, että pääsee joskus itälänsiin otteluun ja siitä se alkaisi. Ja ensimmäinen on aina se jännittävin ja mukavin kuitenkin. Oliko itälänsillä suurempi merkitys kuin liittolehdistöotteluilla? No, kyllä itälänsi on aina se ollut kuitenkin se suurin tällainen iso tapahtuma. Olit toistakymmentä vuotta suomalaisen pesäpallon huipulla. Mikä oli siihen aikaan sun salaisuutesi, että pysyit niin pitkään siellä? No, tietysti jos ajatellaan esimerkiksi Lukkari, on kiitollinen paikka siinä mielessä, että vaikka on huonoja ja kylmiä säitä, niin Lukkari saa heitellä koko pelin ajan ja käsi pysyy lämpimänä ja sen takia harvoin Lukkarilta käsi hajoaa, että se on yksi tärkein. Selvä, kiitoksia ja mukavaa peliä. Kiitos, kiitos. Toni Kohonen, parin tunnin päästä 16 miesten itälänsiottelu nousit Mauri Pyhälään ja Eino Kaakkolahden rinnalle. Mikä itälännellä on ollut merkitys omalla uralla ja mikä sillä on merkitys pesäpallossa? No, kyllähän se iso merkitys on ollut, että on päässyt Itää edustamaan 16 kertaa ja täyden katsomon eessä pelaamaan. Ja tänä päivänä vielä no Tenavan leiriläiset on tuolla, niin hienoja hetkiä nämä pelaajauralla on ollut. Sä oot toistakymmentä vuotta ollut suomalaisen pesäpallon ihan huipulla. Mikä sun salaisuus, että sä oot pysynyt niin pitkään? No, kyllä se lähtee varmaan talviharjoittelusta ja terveys, että ne on ollut kunnossa, että jo isoja loukkaantumisia ollut ja hienot joukkueet, missä on pelannut ja hienot joukkuekaverit, niin eikö se siitäkin koostu ja totta kai pikkusen tuuriakin siinä on matkassa aina ollut. Onko ensi vuonna 17 itälänsiotteluja omalle tasolle? No, katsotaan ensi vuonna, että pelataan tämä vuosi ihan rauhassa ja keskitytään tähän päivään ja ensi vuonna sitten ihan uudet kujet. Selvä, kiitoksia ja onnea peliin. Kiitos, kiitos.